No ensinnäkin oli aika tosi iloinen siinä vaiheessa, että on niin kuin ylipäätään niin kuin täällä hengissä tollasen rysäyksen jälkeen. Että, mutta siinäkään vaiheessa ei oikein ollut sit niin kuin tietoa, että mitä se tulevaisuus tulee niin kuin oikeasti olemaan. No, sit mä otin läppäriä ja rupesin vähän tutkimaan. Sit löytyi nykyisen kollegan tekemä video, Evan Strong. Itse skeittasi, laski lumilautaproteesin kanssa. Niin sit tuli niin kuin semmonen ihan ääretön niin kuin inspiraatio, kun oli vahva lumilautatausta itsellään. Kyllä mä muistan ne ekat askeleet, kun laitettiin proteesi jalkaa ja niin oli se fiilis vaan semmonen, että ei tästä yksinkertaisesti voi tulla yhtään mitään. Tää on niin kuin ihan sikavaikeeta. 2012 kevättalvelista tuli se hetki, että koitetaan sitä lumilautailua ja kävi hakee vanha pulkan naftaliinista ja lähdettiin mäkeen. Kyllä voi edelleenkin sanoa vielä tässäkin vaiheessa, että se on niinku yksi maailman parhaista laskuista, se ensimmäinen lasku, kun niinku tajus sen, että vitsi, tämä toimii, tämä kulkee tämä homma. Mun mielestä ylipäätään voisi niinku ihmisille sanoa sen, että olkaa rohkeita, älkää ajatella liikaa ja lähtekää pois sieltä omalta mukavuusalueelta, että silloin tapahtuu hienoja uusia kivoja juttuja. Ei se ole minun vaikuttanut muuta kuin positiivisella tavalla. niin rankkaa kuin se on sanottukin, niin me on todennut sen, että se on niinku ollut mulle enemmän hyvä kuin huono juttu, että mut lähti jalkaan.